Moro kaverit, täällä Mauri tekemässä toinen video. Nyt tällä kertaa ihan tutustumisvideo, mihin kertoo itsestäni ja mitä mä tykkään ja mitä mä haluan tehdä ja niin edespäin. Joten ensinnäkin nyt tää on se eka video, johon mä laitan Facebookiin ja YouTube, joten tilatkaa, kommentoikaa ideoita, tykkääkää ihan sama, mutta pitäkää hauskaa. Okei, ensinnäkin mä oon Mauri, käyn koulussa, kun kaikki muut tekee. Asun nyt ihan Suomessa, mä oon ihan Meksikosta kotoisin, mä oon ihan maahanmuuttaja. Joten te tiedätte varmaan mistä mä puhuin ja niin edespäin. Okei, mä rakastan urheilua, mä rakastan jokaisen urheilu täällä. Karate, jalkapallo, yleisurheilu, koripallo, muun jutut. Harrastan nykyään karate ihan Shotokan seurassa. Okei, nyt te varmaan tiedätte vähän musta, jotain mitä mä teen. Okei, mä rakastan mun kavereita, mä oon parhaita. Mä rakastan oikeesti teitä ihan kaikki, katsotte mut. Joo, mä olen itteni. Jos Marino tulevan tonne kommentoi, että joo, sä olet itses, niin joo, totta kai mä olen itteni, koska mä rakastan sen paljon. Joten, nyt mä haluan, että te tykkäätte tästä, jos te tykkäsitte. Kommentoikaa ideoita, koska mulla ei ole mitä voi tehdä. Tilatkaa, kertokaa kavereille ja kaikkea niin edespäin. Joten hyvää päivän jatko ja kaataan seuraavassa.